Joo. Hei, mun nimi on Riikka Nieminen, mä oon Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja. Ja mulla on tässä Jari Robson, joka on meillä eduskuntavaaliehdokkaana. Morjesta. Morjesta. Minkäs tähden sä oot lähtenyt politiikkaan mukaan? No, mä en enää jaksa katsoa tätä Sipilän hallituksen kuristamispolitiikkaa, koska me pystytään harjoittamaan taloutta ihan toisellakin tavalla, mikä tapahtuu työntekijöiden ja työttömien ja pientulosten kustannuksella. Ja, joo, musta tuntuu, että sä et ole ehkä ihan yksin tässä sun näkemyksessä siitä. Joo, joo. Että siis mulla on selkeät näkemykset, miten mä nyt toi tulevan seuraavan hallituskaudenkin 7 miljardin budjettivaje saadaan kasaan. Meinaatko pistää omasta pussista? Mahdollisesti. Mutta kuitenkin ilman, että se otetaan työtä tekevän jo pienitulosten selkänahasta. Ja mä voin kyllä kertoa, millä tavoin me haetaan. No kerro. No ensinnäkin iso tekijä on yritystuki puuttuu. Joo. Nykyisellä hallituksella niillä on ollut munaa lähteä niihin oikeastaan puuttuu niitä leikkaamaan, eikä niitä allokoimaan uusiksi. Niinpä, niin, et joo. Tuleeko sieltä niinku sit se 4 miljardia? Joo. Siis on arvioitu, että 3,6 miljardia on tehotonta. Joo. Ja se ei tarkoita kuitenkaan, että pitäisi suoraan leikkaa niistä, vaan ne pystyisi allokoida tarkemmin. Ja niin kuin leikkaa toisesta päästä ja siirtää toiseen päähän, että saadaan tehostettu, saadaan se raha tukemaan kansantaloutta paremmin. Mutta näitä pitää tarkastella uusiksi. Se on yksi tekijä. Kyllä, joo. Ja toinen on, että me voidaan pääomatuloverotus laittaa paljon progressiivisemmaksi. Ja sitä kautta mahdollisesti saada niin kuin miljardeja kasaan. Että sä sitten pelkää, että meiltä lähtisi niin kuin suurituloiset, kovia tienaavat ihmiset ja pääomatuloja keräävät ihmiset ulkomaille. Kaikki on riski, mutta kaikessa on riskinsä. Näin. Ja, mutta onko se semmoinen syy, että miksi me halutaan pitää näistä kiinni, että miksi me ajetaan näiden etua sitten. Miksi me ei sitten pidetä kaikkien edusta huolta. Suurin, mihin mä tulisin puuttumaan, on verokeinottelu. Että puututaan näiden veroparatiiseihin, puututaan aggressiiviseen verosuunnitteluun. Että yritetään kaikki porsaanreiät ja tilkitä meidän verolainsäädännöstä. Ja sitä kautta myös olisi tulossa miljardeja. Ja, eli no, pelkkää tuloa olisi nyt. Sitten, siis niin viimeinen asia, siis tässä olisi paljonkin asioita, mutta kaikkein potentiaalisimmat, niin yksi olisi tämä, kun WHO, Maailman terveysjärjestö, on nyt tehnyt uudet suositukset kannabiksesta, ja sitten ne on ottanut huomioon sen kannabiksen lääkekäytön hyödyllisyyden. Ja sitten Euroopan parlamentti on jo hyväksynyt nämä uudet suositukset, niin mikään ei sido Suomea enää ylläpitää kieltolaki kannabiksen suhteen. Joo, tästä on nyt tullut aika monelta taholta painetta ja puuttumista tuohon asiaan. Joo, että me pystyttäisiin helposti laillistaa se ainakin osittain, että ja perustettaisiin valtion tämmöinen yhtiö lääkekannabisteollisuuteen ja lähettäisiin ihan valtiolla mukaan tähän bisnekseen, kun tiedetään kuitenkin, että niin, yes. Käytännössä näin. Joo. Tässä on niin maailmanlaajuinen kannabisvienti, niin joo, se on noin 10 miljardia. Joo, kyllä. Niin, se on noin 10 miljardissa meidän nämä arvio. Niin kuin mitä. Niin, sulla olisi aika monta keinoa tehdä siis meille rahaa nyt selkeästi. Joo, musta tuntuu kivalta, että sulla on tällaisia ajatuksia siitä just, että niin kuin mistä muualtakin sitä rahaa voidaan tehdä kuin siitä, että leikataan palveluita tai niin joo, muiden siis rukset. Joo, siis tässähän nyt nykyinen hallitus on leikannut työllisiltä, työttömiltä, opiskelijoilta, vanhuksilta, perheiltä, lapsilta. Niin kuin, ja sitten ihmetellään, kun kukaan ei perusta niitä perheitä. Voi ei. Mutta joo, meillä on paljon keinoja, mitä me pystyttäisiin talossa saada kasaan ilman, että me otetaan se työtä tekevältä kansalta ja pientulosilta. Aivan. Kiitos hei sulle Jari, että sä oot meillä ehdokkaana. Kiitos.